jossain kauempana, jossa Suomeen ei ole ollutkaan liikennettä ja yhteyksiä? Ehkä voi mennä sinne. Mä luulen, että ainakin tähän asti mielipidetiedustelujen perusteella laajemmin muualla Venäjällä Suomea oikeastaan edes tunneta. Ja mä luulen, että se propaganda Suomea vastaan menee vähän hukkaan, että siellä on ehkä kysymys tulee. Meillä on ehkä, kun me täältä katsellaan Venäjää, niin Venäjä on niin iso meille, mutta me ei aina muisteta sitä, että venäläisille ja eri alueille niin ollaan aika kaukana pieni läntti. Tyyppinen propagandakampanja, että onko tässä sitten näin pitkä aika niin kuin suunnitelmissa kampanjoita? Tässä on tekemisissä ihmisistä, jotka ovat uhkaavia, niin totta kai näin, mutta sitten toinen asia on, että jatkuuko tämä Putinin hallinto edes seuraavaa 10 vuotta. Ja sekin on kyllä iso kysymysmerkki, että pääseekö se koskaan siihen tavoiteltuun maaliin. No kuinka haitallista näet tämän propagandasodan juuri? Onko se semmoinen, mistä pitäisi olla huolissaan? Tässä on ehkä joitakin sellaisia, venäläiset propagandistit, mä näkisin, osittain tulkitsisin sen vähän tällaiseksi väsyneeksi reagoinneksi, ei kovin terävä, jolla voitaisiin vaikuttaa, mutta jos me muistellaan, mietitään tätä. Mikä näistä tässä oli aika monia syytöksiä ja kuvia, niin mikä niistä haitallisia? En ehkä yhtä asiaa osaa sanoa, mutta se ihmisten mielten meidän kanssa ja lännen kanssa, että heitä on vaikea kääntää sen viholliskuvan luominen ja asioiden päälailleen kääntäminen, niin se on ylipäänsä haitallista ihmisen psyykkeelle. No mitä meidän pitäisi tehdä? Antaa tämän meidän niin kuin Yhdistyneisyyteen, että ei se tänne uhkaa, ettei meidän siitä mun mielestä tarvitse olla huolissaan. Älykästä olisi yrittää vaikuttaa sitten venäläisiin ihmisiin, ylläpitää niitä vähiäkin kontakteja, joita on, ja miettiä, että miten sinne saataisiin oikeata tietoa ihmisille. Vielä lyhyesti, Puola rakoilee nyt rintamasta Ukrainan tukena omien vaaliensa takia, on sanottu. Mutta kuinka tämä on herkkua Venäjän propagandakoneistolle tämmöinen liikahdus? Onko se mielestäsi vaarallista? Se on ilman muuta. Populistipuolue tekee, oikeastaan populistinen puolue tekee omaa politiikkaa ja valmistautuu vaaleihin. Ja sehän tässä taustalla on, mutta siinä on tämmöinen epämiellyttävä sivuvaikutus nyt sitten myöskin. Osittain se saattaa enteillä, josta on keskusteltu sitä, että kuinka Puron haastattelusta uutisten jälkeen puhutaan ikääntymisestä ja nähdään niitä söpöjä alkaa. Otit tänään multitaksin ja otit askeleen hyvinvointisi tukemiseksi. Multitaps täydentää päivittäistä vitamiinien ja mineraalien saantiasi, jotta voisit hyvin mielen sanoa. Sä teit sen. Multitaps. Apteekkikosmetiikkasarja Favora on ystävä ihollasi. Kirjauksessa. Orion Pharma. Milloin viimeksi tyydytit seikkailun nälkäsi? Suussa sulavan kerros suklaa. Suoraan Pohjolan upeista maisemista. Kirjoittuna herkulliseen suomalaiseen kermaan. Kuorrutettuna hehmottelevalla maitosuklaalla. Classic. Löydä seikkailusi. Sitten oli hakea lisää. Sitten oli lisää irttiksi. Sitten oli jotain tapaksi. Sitten oli maljakota. Aikuisillekin jotain. Sitten oli jotain tapaksi. Sittari hoitaa. Varför måste du inte bereda människor där? Ingen känner väliä. Kappaletta 2 eurolla. Kilon pussi kotimaisia porkkanoita. 0,89. Laadukasta syysmuotia sekä muut loppuviikon huipputarjoukset löydät osoitteesta lyl.fi/tarjouslehdet. Uudella For Her Hormonal Balancella. Kerran. Haluaisin aluksi kiittää illallisesta. Kommunikoida. Rakastamme, lohdutamme ja iloitsemme koskettamalla. Kosketus lievittää kipua. Mutta ennen kaikkea se luo turvallisuutta. Siksi on tärkeää
Oulun vaalipiireissä. Palvelualojen työntekijät aloittavat julkiset liikkumauksensa puolestaan Turussa Porissa on asianajajaksi lähtemisestä. Muron mielestä AY-liike on antanut hallitusohjelman kirjauksista myös väärän kuvan. Liittyvät esisairaussakosta, potkulaista, nujertamisesta ja niin edelleen. Mielestäni tällainen retoriikka ei ole oikein. Se muistuttaa jostain ajasta, jossa me emme ole pitkään aikaa eläneet. Hallitus aikoo purkaa työttömien hakemuspakko, kertoo työministeri Arto Satonen hakemukset. Suurten alijäämien kanssa painivat hyvinvointialueet eivät kykene tasapainottamaan talouttaan valtion vaatimassa 3 vuodessa. Kanta-Hämeen hyvinvointialuejohtaja Olli Naukkarinen eikä palvele kansanterveyttä. Sillä näkymällä, mikä nyt avaa talouttaan laillisen keinoin, ei tämä kannusta Laivaston esikuntaan Krimin Sevastopolissa Venäjän puolustusministeriö kertoo. Tiedotteen mukaan 5 muuta ohjusta ammuttiin alas ilmapuolustusjärjestelmillä. Lännestä alkaen huomenna vettä sataa runsaasti noteiden saapumista. Illalla sadealue väistyy, mutta sää jatkuu epävakaisena. Joskus se on myydyttämistä. Esimerkiksi alpakoilla. Alpakat Trivium ja Kypele menevät jopa lääkäriin yhdessä. Tästä he löytyvät. Tällä kertaa ei oltu menossa lääkäriin, vaan mentiin hyvinvointikeskus Onni-nimiseen paikkaan. Siellä kävi piristämässä ikääntyneitä. Täältä me tullaan. Tässähän meillä on ovi. Hyvinvointikeskus Onni. Tästä me päästään sisälle. Let's go. Liukuovi, onko se tuttu teille? Kyllä se on jo tuttu. Paljon ollaan kuultu tällaisista ovista näiden kanssa.